Kuin kapinen koira. Sinä luulet ehkä voittaneesi, mutta tämä on vasta alkua. Me tapaamme vielä, sillä Viiser tulee. Pian. Vatasina! Omaruudes! Hai! Teidän on aika kuulla kaikki totuus tämän kaiken takana. Mitä sulle on käynyt? Katoaminen muuttaa miehen. Ja kuulla todellisesta mestaristani. Viiser ei ole vielä saavuttanut lopullista muotoaan. Olen nähnyt hänet. Aikoja sitten olin vain tavallinen ihminen. En aina ole ollut japanilainen. Aika on lähellä. Viiser on tulossa. Vihdoin olen saanut kaiken valmiiksi. Viiser on tulossa. Nyt on turha enää perääntyä. On viimeisen testin aika. Watashita! Omaruudes! Hai! Komaru! Hai! Vihdoin olen palannut! Vihdoin olen saavuttanut lopullisen muotoni! Vihdoin on lopun aikaa! Niin sitten se 5. Mä en ois kuuna päivänä tämmöstä niinku kuvitellut. Kumma juttu. Mä luulen, että se on ihan heitto. Sama juttu. Siis, mitä meidän kanssa nyt pitäisi tehdä? En mä tiedä, mitä me tehdään. Mutta ihan sama siitä, vaikka se on kuka tahansa, niin meidän pitää tehdä ne soppaa. Täällä. Mä jaksan niin. Joo. Se seisoo vaan tossa, mitähän meidän pitäisi tehdä? Mitä se tekee? Mutta soppi, ne kun. Joo. Ja ase. Ase. Mites sun nunt? Tässähän tää ase onkin. Tää on vähän pikkasen rikki, mutta nyt kato, se on tostahan se on korjattu. No niin, sehän meillä on. Sulla on vielä kuntos. Perhonen, Okei. käsi on sateella vihdoin. Onko? On. Onko? Se on kyllä Vähän paha. vielä Se on kyllä paha. Mitähän me saataisiin tosta nyt vielä sitten Se on pakko saada jotenkin. Meidän on pakko saada tästä lisää. Moi! Morjesta! On kiva saada uutta verta tiimiin. Me ollaankin tän toisen hemmon kanssa treenattu aika paljon tässä viime vuosina. Ollaan vähän niinku surikenen katana sille. Sanoksä jotain sen? No pitääks mun ite kertoa? No sano nyt jotain! Ei nyt hermostuta, vaikka uudet työkaverit vähän jännittääkin. Kyllä se meidän treenikulttuuriin pääsi nopeasti sisään. No kun itse asiassa me ollaan tämän kaverin kanssa reenattu jo aika pitkään. Mitä sä tarkoitat? No en mä voinut tietää, että sä tuu ikinä takas. Mulla oli pakko siirtyä eteenpäin. Mutta et sä odottanut yhtään. Hei, tässä on mitään hätää. Kaikki on ihan hyvin. Se on hyvä, että me saatiin se asia nyt ulos. Jokainen pystyy jatkaa tästä nyt eteenpäin. Me haluttais kuitenkin olla sun kavereita vielä jatkossa. Kavereita! Vaan se nyt päivänselvää, että me jatkaa hänen kanssa treenaamista, mutta kun sä löydät vielä jotain. Hanskat tänne!
Ei tarvitse tota oppia treenatessa. Vai mitä? Katsotaan kukaan ninja! Katsotaan kukaan! Venaa! Odota! Kuules, Komaru! Täällä ninjat anelevat armoa. Näinkö sinä olet heidät kouluttanut? Watashi to Komaru desu! Ai! Olkoon tämä opetuksena teille kaikille. Te ette anele armoa. Taistelette likaisesti ja alhaisin keinoin, mutta armoa te ette saatana anele, ettekä anna. Te kuolette hymyissä suin minun nimissäni, jos niin tahdon. Muuten koette kuolemaakin pahemman kohtalon. Kysykää vaikka mustalta ninjalta, jos ette usko. Komaru! Watashi to Komaru desu! Ai! Noniin, sentään tuli paremmat kelit. Eiks je? Parempi tehdä töitä tässä. Pitkästä aikaa kuule kimppasäteilee. Mitäs tuntuis kuule, että lähettää sitä jälkeen vähän aftereille? Arvo mikä tuli taas mieleen. Palkankorotus. Lakisääteinen palkankorotus. Me ollaan ihan pohjalistoa tehty tässä jo monta vuotta. Kuule. Uskot sä, että mä luulin, että sä oot oikeesti kadonnut? Ei se toisen kanssa treenaaminen, ei se ollut yhtään mitään. Voitaisko me vielä yrittää treenata? Ei se kuule enää onnistu. Perkele. Tätä mä sun. Perkele. Komaru! Sake? Ai. Muistatko vielä tämän? Ai! Tästä kaikki alkoi. Halusit olla kunniakas soturi, Komaru! mutta olit vain pelkkä paskiainen. Niin kuin minäkin. Ja minä olin paskiaisesta paskiainen. Ei pomo. Ei se lihaskimppu. Ei se mummon hurmaa. Vaan minä! Ai! Minä otin sinut suojiini. Se oli minä, joka annoin sinulle elämän. Se oli minä, joka muutin sinut. Tunnustatko sinä minulle uskollisuutesi? Watashi to Komaru desu! Ai! Tiedätkö, mitä teemme seuraavaksi? Wata! Sinä ja minä pukeudumme normaaleihin vaatteisiin sulautuaksemme joukkoon. Soitamme pahaa aavistamattoman mummon ovikelloa. Minä sanon hänelle, nyt sä tulet mukaan. Hän vastaa, en. Mutta minä komennan sinut nappaamaan
turvallisen etäisyyden päästä soitamme hänelle ja kerromme, että meillä on mummo. Annamme mummon anoa armoa puhelimessa, jotta sankarimme tunteet kuumenevat ja hän lähtee peräämme ajattelematta taktisesti. Nauramme autosta mummon nukkuvalle oppipojalle ja kaasutamme pois. Sinä komennat ninjat asemiin, jonka jälkeen jäämme odottamaan vihollisen saapumista. Hai! Tiedätkö, mitä heille tapahtuu taistelutantoreiden hiljentyessä ja savun hälvetessä? Tiedätkö, mitä minä teen viholliselleni? Kuinka sitä komarudes? Katso, niin näytän sinulle. What the shit? Aivan niin. Hän petti luottamukseni. Nouse, syntinen rakkikoira! Jahas, no niin. Perkele, let's rock! Perkele! Toimi se! Ollaan vähän niinku shurikenen takaisin. Sanoksä jotain? Pitääks mun ite kertoa? No kun itse asiassa me ollaan tän kaverin kanssa reenattu jo aika pitkään. Mulla oli pakko siirtyä eteenpäin. Etkä sä odottanut yhtään. Haluttais kuitenkin olla sun kavereita vielä jatkossa. Ollaan vähän niinku shurikenen takaisin. Mulla oli pakko siirtyä eteenpäin. Etkä sä odottanut yhtään. Shurikenen takaisin. Mulla oli pakko siirtyä eteenpäin. Shurikenen takaisin. Shurikenen takaisin. Etkä sä odottanut yhtään. Ollaan vähän niinku shurikenen takaisin. Hei, mikä mestää? Voisiko me mennä sisään? Ollaan vähän niinku shurikenen takaisin.
No ei, se nois. Yes! Kovat oli reenit taas. Joo. Tekee hyvää, tekee hyvää. Tekee se välillä hyvä. No. Vetää itsensä maksaa. Ninjas! Takarisorti takaisin. Ninjas! Otosta! Komarudes! Ai! Joo, teräs oli on se kovempaa. Kyllä. Joo. Kyllä se. Moneen kertaan taottu. Kyllä. Tekee sen. Vähän sanoja, mutta asiaa. Pikkasen, mutta asiaa. Kyllä Kyllä. sieltä tulee, se tulee. Kyllä me saadaan. Tällä kertaa meidän. Tää on miehet. Tää on meidän. Tää on miehet. Tää on vihdoin meidän. Kyllä. Nyt tehdään. Täytyy olla. Kyllä. Kyllä. Ota sitä! Komaru! Yes! Hai! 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 Tämä on lopun alku. Teillä on suuri kunnia kuolla nimessäni. Olen tehnyt selväksi suunnitelmani. Tulette näkemään kuinka. Muumon magiasta ei ole vastusta minun voimilleni. Ninjat! Värjätkää tämä maa punaiseksi demonin verellä. Oi!
Mitä helvettiä? Se on kakkosta. Ei mitään. Kukaan ei nähnyt mitään. Koomaru! Koomaru! Ninjas! Koomaru! Ninjat! Niin kuin sanoin, mummon magiasta ei ole minulle vastusta. Siinä vaiheessa, kun te vetelitte täällä hirsiä, minä löin demonin yksin. Ihan kun vaan siinä kuuluu jotain armon anelmaa tuolta maasta. Eikö se äsken ollut tuolla anelemassa Mäkin harmaa? olin kuulemina, niin että Oliko se tää unta? en mä tiedä. En mä tiedä. Voin lyödä vaikka vetoon. Mitään sellaista ei tapahtunut! Okei. Kuten oli juuri sanomassa, tämän kaltaista demonia on mahdotonta tappaa lopullisesti, mutta sen voimat heikkenevät jokaisen uudelleen manauksen myötä. Tästä johtuen voinkin todeta sen olevan aivan varma asia, että emme tätä demonia enää kohtaa täällä metsässä. Lyön asiasta vaikka pääni pantiksi. Ja nyt on aika käynnistää operaatio lopun alku. Koomaru! Ai! Joo. On se kova jätkä tuo viiserik. On. En olisi uskonut, mutta kyllä. Ihan tosta vaan kuin demoninkin. Joo. Poikki ja pinna. Kyllä, vakuutti. Kyllä. Samaa mieltä. Joo. Muti, pitäisikö ottaa treenitykopäivä? Joo. Miten ois? Kyllä se passaa. Todellakin passaa. Yes!